Kiitos ja hyvää iltapäivää. Tosiaan on yksi näistä tämän seminaarin järjestäjistä ja tuun Sokkan Heikki Varis-instituutista, jossa meillä järjestetään praksistoimintaa kuntien ja yliopiston yhteistyönä. Mä käytän mun puheenvuoroon reflektiiviset rakenteet vaikuttavuuden edellytyksenä sosiaalipalveluissa. Ja mä ammennan mun väitöskirjat tutkimuksestani tässä esityksessä, väittelin tuossa viime kesäkuussa. Mä oon ollut aina kiinnostunut siitä, että miten sosiaalityöntekijät jaksaa työssään, miten sosiaalityöntekijät pystyy käyttämään omaa osaamistaan kehittymään omassa työssä ja millä tavalla myös organisaatio voi hyötyä sosiaalityöntekijöiden osaamisesta. Jos mietitään tämän päivän teemoja, mitä me ollaan tänään kuultu, kiinnostavia puheenvuoroja, hyvin monipuolisia ja erilaista kieltä käyttäviä puheenvuoroja, niin ajattelen, että tässä ajassa liikkuu aika monenlaisia teemoja, jotka tietyllä tavalla on jossain määrin ehkä, ne asettuu helposti vastakkainkin, niihin kytkeytyy erilaisia arvostuksia. Me helposti pyritään sellaiseen varmuuteen, kenties helppouteen. Ja ehkä sitten toisaalta vastakohtana on usein tämmöinen epävarma ja kompleksinen. Ja me voidaan aina miettiä omaa suhtautumista siihen, että mitä me tavoitellaan. Onko hyvä pyrkiä elämään epävarmaa tunnistaen, erityisyyttä, kompleksisuutta tunnistaen, vai pyritäänkö me luomaan systeemejä, jotka luovat jollakin tavalla totuutta, varmuutta, helppoutta. Mä olen tässä listassa käyttänyt Gillian Rushin ajattelua. Hän on professori tuolla Englannissa ja hän on näitä teemoja myös esiin nostanut. Ja tietyllä tavalla yksi ajassa liikkuva teema on juuri tämä suhtautuminen näihin riskeihin. Haetaanko me tietyllä tavalla nopeasti diagnosoiden riskit, että me saadaan ne lomakkeet täytettyä? Tehdäänkö me paljon nopeasti, tehokkaasti töitä? Vai yritetäänkö me oikeasti päästä niihin pintatason alla oleviin syihin käsiksi, eli olemaan tietyllä tavalla aidosti riskitietoisia ja suvaitsevaisia. Ollaanko me aina tekemässä vai onko meillä mahdollisuus myös hetken olla? Helposti asettuu vastakkain tämmöinen järkiperäinen ja tunneperäinen, toisaalta objektiivinen ja subjektiivinen tulosohjaus ja ehkä tämmöinen juuri ihmissuhdeperusteinen työskentelyote, mistä tänään ollaan kuultu. Toisaalta voi asettua vastakkain näyttöön perustuvat käytännöt ja toisaalta sitten tällainen käytäntöön perustuva näyttö. Niiden ei tarvitse välttämättä niitä olla, mutta helposti jotenkin tuntuu siltä, että semmoinen ihmissuhdeperusteinen työskentelyote ja kokonaisena ihmisenä mukana palvelujärjestelmässä oleminen niin ammattilaisena kuin asiakkaana niin asettuu jotenkin helposti vastakkain sitä tulosohjautuvaa maailmaa kohtaan. Ja jopa niin kuin toisaalta esimerkiksi vaikuttavuus on tärkeää tietoa, niin uudet gradut nostaa esille myös työntekijöiden sellaista ahdistusta siitä, että kutistuuko vaikuttavuus tietyllä tavalla vähän tämmöiseksi panoptikon ilmiöksi, että etäältä ohjataan työntekijöiden työtä ja kerätään tietoa siitä, että mitä siellä ruohonjuuritasolla saadaan aikaiseksi, jotta voidaan tehdä päätöksiä. Kaukaa katsotaan ja työntekijä ei edes tiedä, minne tietoa tuotetaan. No, tämä on hyvin nyt kärjistävää.
Sitten voidaan toisaalta palata myös ihan sosiaalityön juurille. Mary Richmond vuonna 1917 on jo sanonut sitä, että kyllä sosiaalityössä aina tämä, että mitä saadaan aikaiseksi ja mikä, miten työ on. Et ei riitä se, että tehdään hyvää, vaan meidän pitäisi myös pystyä se tuomaan esille ja näyttämään, mitä se työ ja sen tulokset ovat. Eli että työntekijät eivät vaadi työlleen arvostusta vain hyvien pyrkimystensä nojalla, vaan pitäisi asettaa heidän vilpittömät yrityksensä kriittisen tarkastelun kohteeksi. Ja tässä sitten tällaiset erilaiset mittarit ja välineet ovat hyviä apuvälineitä, joita sitten tulisi kehitellä vähitellen ammatilliseen mittaansa. No minne me ollaan matkalla? Mä ajattelen, että tänä päivänä niin aika semmoinen kriittinen kysymys on, että kun katsotaan myös sosiaalityöntekijöiden ja ammattilaisten työssä jaksamista ja sitä vaihtuvuutta, pohjoismaiset tutkimukset, ja tänään on tullut esille, että Briteissä jaksetaan 7 vuotta töissä, Norjassa tuli norjalaisen uuden tutkimuksen mukaan, niin on sellaiset aika negatiiviset strategiat käytössä monessa paikassa, eli lähdetään vaihdetaan ammattia tai ruvetaan tekemään vähän laiskasti ikään kuin mutkat suoriksi työtä, kyynistytään. Tai sitten ruvetaan vahvasti vaikuttamaan siihen työhön, että tuomaan esille epäkohtia ja nostamaan niin kuin työn kehittämisehdotuksia esille. Niin varmaan sellaisia haasteita tänä päivänä on sen palvelujen organisoimisen lisäksi kaikkien hyvien uusien toimintakäytäntöjen lisäksi, niin se, että miten me juuri voidaan tukea työntekijöitä tekemään sellaista ihmissuhdeperusteista, luottamukseen perustavaa työtä. Ja tietyllä tavalla mä ajattelen, että vaikka me tarvitaan sitä vaikuttavuustietoa todellakin niin vaikutuksista, mutta myös pitkän aikavälin vaikutuksista ihmisten elämään, niin myös sitten se näkökulma, että me tiedetään jo todella paljonkin vaikuttavuudesta, että se, että voitaisiin sitten hyödyntää sitä ja tukea työntekijöitä tekemään sitä vaikuttavaa työtä. Otetaan esimerkki näyttöön perustuvasta terapiasta. Siellä tiedetään, että aitous, liittoutuminen asiakkaan kanssa, empatia, yhteiset tavoitteet, konsensus, aktiivinen, positiivinen palaute työskentelyn varrella, vastatransferenssin kanssa työskentely, ne on keskeisiä työn vaikuttavuutta parantavia tekijöitä ja ne on ollut sosiaalityönkin opetuksessa pitkään. Ne on joitakin keskeisiä asiakassuhteen elementtejä, joille kaikki muu rakentuu. Mä oon tehnyt mun väitöskirjan tutkimalla sosiaalityöntekijöiden kehittämää kuvastin itse- ja vertaisarviointimenetelmää. Se on ollut mun keissi. Ja kerron nyt muutaman sanan tästä kuvastin menetelmästä ja sitten vähän siihen liittyvää pohdintaa. Olen ollut siis itse sosiaalityöntekijä yli 10 vuotta sitten kehittämässä tätä menetelmää. Ja siinä on ollut siis se ajatus, että pitää rakentaa tietoisesti tilaa ajattelulle ja tilaa kohtaamiselle sinne sosiaalityön käytäntöihin. Se arki on hyvin, hyvin, hyvin kuormittavaa ja kiireistä, mutta että se tietyllä tavalla täytyisi sinne se tila rakentaa ja johdon tuellakin sinne raivata. Ja siinä on ollut se ajatus, että tällainen juuri toimiva vuorovaikutus, sellainen eettisesti sensitiivinen työote, suunnitelmallinen ja tietoa perustuva työskentely on tämän vaikuttavan sosiaalityön perusedellytyksiä. Ja siinä tietysti on aina se tietyllä tavalla se haaste, että miten me osataan olla kriittisesti reflektiivisia, mikä on se sosiaalityön ydintaito, eli miten me voidaan ottaa vähän omaa työskentelytapaa ja orientaatiota pöydälle ja katsoa vähän kauempaa, että ollaanko me ikään kuin katsottu asioita riittävän monelta kantilta ja vaikuttaako meidän oma tausta ja arvostukset, miten paljon siihen tehtävään työhön.
tässä tiimissä vuonna 2003, niin ajateltiin, että näihin pääsee kiinni aika hyvin siihen, että pysähdytään jollakin tavalla hankalaksi koettujen asiakastilanteiden äärelle. Lähdetään yhdessä katsomaan kollegojen ja myös asiakkaiden kanssa sittemmin niin sitä, että mistä siinä on kyse. Ja ajatuksena on, että tämmöiset systemaattiset reflektioprosessit ja siihen kytkeytyvä tiedontuotanto niin voi tuottaa tietoa sinne arjen työhön, sen työn vaikutuksista ja toisaalta voi nostaa esiin niitä ilmiöitä, mihin sosiaalityöntekijät, mitä he kohtaavat. Tämä malli on kevyt malli. Ajatuksena on se, että reflektiota jäsennetään, eli tehdään sellainen tiimityöhön soveltuva malli, joka auttaa sanottamaan sitä ajattelua ja sitä tekemistä, mitä joka tapauksessa työssä tehdään. Puhutaan hiljaisen tiedon sanallistamisesta ja toisaalta sitten työn keinojen arvioimisesta, syventämisestä ja kehittämisestä. Eli tosiaan alun perin Haakan sosiaalipalvelutoimistossa kehitetty, mutta sitten levinnyt monelle sosiaalityön alueelle. Siinä ytimenä on tämmöiset, ja perustuu sille, että sosiaalityötä on ylipäätään dokumentoitu, ja siinä käytetään tämmöisiä arvioinnin tukilomakkeita, ja olennaista on hyödyntää sitä tiimien kollektiivista osaamista ja tukea, ja sitten sitä, että seurataan sitä työn edistymistä ja tehdään siitä prosessista vaikuttavuusoletuksia. Tässä Bridget tai jompikumpi totesi, että sosiaalityössä ollaan siirtymässä aika paljon tämmöiseen, tai Englannissa ehkä semmoiseen virtuaaliseen toimintaympäristöön, jossa kollegoja ei välttämättä enää näe, niin tässä nimenomaan on ollut se ajatus, että kollegojen tuki on todella tärkeä, jotta työntekijä jaksaa omassa työssä. Ja mallissa ideana kohteena on tarkastella ennen kaikkea sitä omaa ajattelutapaa työntekijänä, pysähtyä omien ajattelumallien, mutta myös niiden työn herättämien tunteiden äärelle ja omien arvostusten ja käsitysten äärelle. Eli ajatus on se, että vain ikään kuin omaa toimintaa voi muuttaa, ei toisen toimintaa. Ja siinä on kolme päävaihetta. Lähtee liikkeelle sosiaalityöntekijän itsearvioinnista. Ja siinä on käytössä tämmöinen peilisalilomake, jossa käydään läpi, mitä siinä asiakkaan kanssa on työskennelty tai asiakasperheen kanssa työskennelty. Miksi se tilanne tuntuu työntekijästä haastavalta jostain syystä. Miten siinä on, minkälainen suunnitelma siinä on asiakkaan kanssa pystytty luomaan ja minkälaisia omia suunnitelmia niin kuin työntekijänä siinä työssä on ollut. Ja sitten siinä avataan vuorovaikutusta asiakkaan kanssa. Eli millä tavalla tämä vuorovaikutus on toiminut. Ja siinä on käytössä Kaarina Mönkkösen tutkimuksen tuloksia siitä, että voi olla aika monentyyppistä tämä vuorovaikutuksen luonne asiakkaan kanssa lopultakin. Ja sitten kolmantena osa-alueena on nämä rakenteelliset reunaehdot. Eli tässä kanssa aamupäivän puheenvuorossa tuli esille se, että tietyllä tavalla järjestelmä joskus tuottaa työntekijöille aika paljonkin tekemistä. Ja siinä silloin tässä itsearvioinnissa arvioidaan sitä, että mitkä asiat edistää tätä työn tekemistä ja mitkä asiat toisaalta sitten ehkä vaikeuttaa ja tietyllä tavalla vaatii esiin tuontia ja näkyväksi tekemistä. Sitten tässä itsearvioinnin vaiheessa on myös ajatus
Tämä on myöhemmin kehittynyt itse asiassa Kivikon lastensuojelutiimin työssä tämmöinen asiakaspeilin osuus, eli asetutaan kuulemaan asiakkaan kokemukset siitä asiakasprosessista, palveluprosessista, mitä tunteita, mitä ajatuksia se on herättänyt ja miten asiakkaat näkee, miten systeemi toimii. Eli tietyllä tavalla semmoinen roolinvaihtoajatus on tässä käytössä, eli työntekijä ei olekaan ehkä se aktiivinen kyselijä, vaan asettuukin kuulijaksi, mitä asiakas kertoo palveluprosessista. Ja nämä itse ja asiakaspeilin tai tuomat tiedot niin viedään sitten vertaisarviointiin, joka on vähän tämmöinen työnohjauksellinen luonteeltaan. Eli kollegat miettii siltä pohjalta, että miten tästä nyt eteenpäin suunnattaisiin. Eli tietyllä tavalla pysähdytään katsomaan, että onko tässä mitään järkeä tässä työssä, tehdäänkö liikaa päällekkäisiä asioita, onko läheisneuvonpitossa, mihin pitäisi suunnata, tiedetäänkö me tarpeeksi, onko meillä tutkimustietoa tarpeeksi nyt tästä kaltoinkohtelun asiasta, onko meidän tiimissä osaamista tarpeeksi. Siinä on käytössä tämmöinen sisäinen peili, lomake, ja ideana on se, että siinä kuunteleminen ja keskustelu eriytetään, eli työntekijä kertoo ensiksi ihan rauhassa, siihen käytetään 2 tuntia koko vertaisarviointiin, rauhassa sitä, että mitä olen ajatellut, kokeillut asiakkaan kanssa yhdessä, mitä olen tuntenut, miltä tämä on tämä sosiaalityö tuntunut. Ja sen jälkeen, sillä aikaa muut tiimiläiset kirjoittaa ihan rauhassa heränneitä lisäkysymyksiä, ajatuksia, tutkimusvinkkejä, heränneitä tunteita. Ja sen jälkeen vasta lähdetään keskustelemaan, ohjataan käymään tällaista dialogista keskustelua. Ei, ei tällaista arvioi vaan niin, että ikään kuin syytellään, vaan käytetään muotoa, että minua vielä pohdituttaa tämä asia ja kertoisitko lisää tästä ja minulla heräsi tämä ja tämä tunne. Ja lopuksi sitten tehdään johtopäätöksiä siitä, että miten kannattaisi nyt edetä, minne suuntaan, niin siinä asiakastyön suunnassa kuin sitten ehkä siinä suunnassa, että mitä palvelujärjestelmälle kannattaisi viedä viestiä jo esimiehen kautta tai mikä se kulloinenkin väylä on. Ja tässä kuvastin työskentelyssä on siis esimies mukana ja se on tosi tärkeä linkki juuri niin kuin sen johdon suuntaan. Kolmas vaihe on tämmöinen seurannan synteesin vaihe, eli eletään elämää eteenpäin, mitä tahansa asiakasprosessissa tapahtuukin, jossain kohtaa tulee tarve taas pysähtyä ja katsoa, että missä mennään. Oliko niistä ehdotuksista, mitä annettiin, niin jotakin hyötyä, miksi oli tai miksi ei ollut. Ja tässä sitten myös kivikkolaiset on kehittänyt tämmöisen huomiopeilin, johon kerätään ilmiöitä, mitä tunnistetaan siellä keskusteluissa nousevan. Niitä voidaan tässä seurannassa nostaa esille tai jo aikaisemmin. Tai sitten tämmöinen prismapeili, jossa pohditaan, että mitä meidän työyhteisö on oppinut meidän työskentelytavastamme. Tämä asiakaspeili on tosiaan aika tärkeä kriittisen reflektion paikka. Se edellyttää työntekijältä sitä, että hän pystyy ottamaan myös kritiikkiä vastaan sieltä asiakkaalta ja vastaan sitä palautetta, mikä sieltä tulee. Olen katsonut, että millaisia vaikutuksia tai minkä tyyppistä reflektointia tämä kuvastin menetelmä tuottaa, ja sieltä voi paikantaa ainakin 3 eri tasoa. Eli tietyllä tavalla siellä on olennaista tämä työntekijän oma ajattelu, eli miten edistyn tässä tai etenen tässä työskentelyssä, mutta sitten toisaalta juuri tämä tämmöinen kollektiivinen, mitä tämä meidän työ oikeastaan on, mikä siinä
auttaa meitä eteenpäin, mikä siinä aiheuttaa kenties pulmia, mitä yritämme saada aikaan ja muuttaa. Tässä väitöskirjassa niin katoin tätä koko kuvastimen kehittämisprosessia. Eli tämä on ollut tämmöinen toimintatutkimusprosessi ja tämä kuvastin on ollut tapaus. Eli tuolla 2003-2004 se kehitettiin. Sitten sitä pilotoitiin aikuissosiaalityössä 3 työyhteisössä. Ja sitten oli tämmöinen valtakunnallinen levittämishanke 2006-2008. Ja sitten mulla oli mahdollisuus katsoa myös 2014 yhden tiimin osalta, että minkälaisia vaikutuksia tämän tyyppisellä työskentelyllä on työyhteisön niin kuin työhyvinvointiin ja tekemisiin. Mun väitöskirjan keskeisin teema on reflektiiviset rakenteet, ja mä ajattelen, että tämä kuvassin on yksi esimerkki sellaisista rakenteista, jota kaikissa työyhteisöissä olisi hyvä olla. Eli kuvastin on yksi menetelmä. Paljon on vastaavia ajattelutilaa raivaavia toimintatapoja. Ja olennaista mun mielestä on se, että siellä työyhteisössä pitää olla sellaisia käytäntöjä, jotka auttaa oppimista omasta työstä ja olemassa uuden tiedon haltuunottoa ja oppimista asiakkaiden tiedosta. Ja täytyy olla sellaisia rakenteita, jotka tukevat juuri tätä ihmissuhdeperusteista työtä ja vahvistaa eettistä toimijuutta ja työhyvinvointia. Se oli yksi mun tulos väitöskirjassa, että juuri tämmöinen pitkäkestoinen työskentely, jossa voidaan puhua tunteista, katsoa analyyttisesti niitä asiakastilanteiden edistymisiä ja oppia niistä, niin sillä on selkeästi vaikutusta työntekijöiden toimijuuteen ja työhyvinvointiin. Tämmöiset reflektiiviset rakenteet, niin ne täytyisi olla luonteeltaan semmoisia työyhteisön niin kuin muutosten kanssa elämistä tukevia rakenteita. Eli meidän toimintaympäristö muuttuu koko ajan ja pitäisi olla niitä sellaisia kohtia, missä voi seurata paikantaa ja tulla toimeen tämän toimintaympäristön muutosten kanssa. Ja se, mikä minusta on myös olennaista, että tämmöiset reflektiiviset rakenteet olisivat juuri tämmöisten manageriaalisten, eli ikään kuin hallintoon liittyvien hallintoon liittyvän ohjauksen ja sitten toisaalta tämmöisen ammatillisen työn etiikan tavoitteiden välisiä niin kuin vuoropuhelun käytäntöjä, käsittelykäytäntöjä, että väistämättä niin kuin tuottaa törmäyksiä ja ristiriitaa siellä arjen työssä, ja jossain niitä pitää käsitellä, jotta työntekijät ikään kuin jaksaa paremmin ja ymmärtää, missä muutos on menossa. Ihan tähän loppuun niin vielä nostan tuolta liiketaloudesta. Siellä tämä on jo vanhempi malli, mutta Nonaka kumppaneineen on tätä kehitellyt vuosikausia ja tämä on levinnyt ympäri maailmaa, tämmöisen tietojohtamisen malli. Siellä tuolla alhaalla on laatikko tietojohtajasta, joka osaa hyödyntää ruohonjuuritason asiakastyöstä nousevaa tai muodostuvaa tietoa ja osaamista ja osaa käyttää sitä taitavan johtamisen välineenä. Tuolla ylhäällä oikealla on sekimalli, niin kuvastaa tällaista vaikka tiimiä, jossa eri prosesseissa omaa kokemustietoa, hiljaista tietoa ulkoistetaan, sanallistetaan ja yhdistetään muuhun tietoon. Ja tämähän on yksi sellainen malli, joka tosiaan ehkä yrityspuolella on tuottanut ikään kuin innovaatioita ja uudistuvaa toimintamallia. Ajattelin, että tässä on ihan hyviä elementtejä, mitä voi myös sosiaalityössä hyödyntää. Ja olennaista näissä reflektiivisissä rakenteissa tosiaan on, että ne on sellaisia kohtia, millä tuetaan tätä
dynaamista tietoperusteista asiantuntijuutta, eli joissa voidaan ottaa vaikka uusia kaltoinkohtelun ohjeistuksia käsittelyyn yhdessä ja mietitään, mitä meidän tiimi niistä ajattelee. Eli kyse on juuri siitä, että miten sitä työyhteisöjen toimijuutta tuetaan. Ja tämä eettinen toimijuus vahvistuu prosessina, se vaatii kollektiivista, pitkäkestoista juonnetta työyhteisöissä. Ja kyllä mä näen, että tämmöiset reflektiiviset rakenteet, niitä rakennetaan, niin ne on selkeästi tämmöisiä hyviä osaamisen johtamisen välineitä. Luovat dialogia työntekijöiden ja johdon ja myös poliitikkojen välille. Tässä vielä kuva väitöskirjasta, eli yhteenveto on luettavissa tuolla netissä e-teesiksessä, mutta että voi myös koko kirjaa sinänsä tilata. Mutta kiitoksia. Kiitos Laura. Me joudutaan menemään nyt ohjelmassa eteenpäin, mutta mä otan tuosta sitä seuraavaa paneelia varten yhden dian esiin, niin sillä aikana voisi sitten, jos jollakulla on joku kommentti tai kysymys Lauralle, niin kysyä ja Laura vastaa varmasti sitten, sitten sillä aikaa, että annanko mä niin tai jos mä annan, jos väitän. Onko täällä iltapäivää jo vähän semmoista rankempaa aikaa, että ei välttämättä niin hirveästi enää aina ajatuksia jaksa ääneen sanoa, mutta hyvä, että täällä on kommentti. Toi kuulosti hienolta tuommoiselta professionaalisen kasvun ja ylläpitämisen niin kuin menetelmältä, mutta toisaalta voin kuvitella, että jotta tuommoinen prosessi ja tapa toimia jaksaisi pysyä elossa, niin siellä tarvitaan niin kuin sellaisia, jotka on täysin involvoituneita niin kuin tämän teeman ja menetelmän käyttöön, niin miten se käytännössä on, kuinka laajasti tätä on otettu käyttöön ja jos sitä on joskus otettu käyttöön, niin onko sen niin kuin, onko se jatkunut tapana tehdä työtä? Joo, tosiaan niin tässä ei nyt ollut pitempää puheenvuoroa. Mä olen nimenomaan oikeastaan sitä katsonut tässä väitöskirjassani, että mitkä on ne sellaiset kriittiset tekijät tai elementit, joilla tämän tyyppiset toimintakäytännöt juurtuu pysyvämmäksi käytännöksi. Kun mä katsoin tätä yhden työyhteisön työskentelyä vuodesta 2006-2014 ja katselin sitä, että mikä siellä selittäisi tätä menetelmän käyttöä, niin sieltä tuli ihan selkeästi esimerkiksi tämä esimiehen rooli. Hän pitää sitä tärkeänä. Toisaalta sitten tämmöinen luottamukselliset suhteet siellä työyhteisössä, tietty sellainen kiinnostus uudistaa sitä menetelmää koko ajan. Eli tässä on ollut se ajatus myös, että menetelmä ei ole valmis tai sen ei tarvitse olla valmis, se voi kehittyä eteenpäin. Eli tietysti semmoinen, puhutaan tästä trialogisen oppimisen ideasta, innovatiivisen työyhteisön teoriasta, eli se, että jos yhteisö rupeaa aktiivisesti kehittelemään asioita eteenpäin, niin se samalla myös ottaa sen itselleen ja omakseen ja sitoutuu siihen. Ja ehkä sitten vielä sellainen tietokäsitysasia, eli tähän mallina edellyttää sitä, että on kiinnostusta hieman kirjoittaa ja niin kuin jäsentää kirjoittain omaa ajattelua. Kaikille työyhteisölle se ei sovi. Eli tosiaan on tiettyjä paikannettavia asioita, että mitä voi löytää, mutta ehkä nyt en enempää pysty sitä avaamaan tässä. Joo. Hyvä, kiitoksia. Nyt siirrytään eteenpäin.